Nuorempana mua kiinnosti autot ja kaikki tekniikka, joten mä päädyin sitten hakeutumaan autoalalle töihin. Mä olin muun muassa autovuokraamoissa töissä ja eri autokorjaamoiden työnjohtotehtävissä. Sieltä se tie johti sitten mun koulupolulle, eli mä päädyin opiskelemaan sitten auto- ja kuljetustekniikan insinööriksi ja myöhemmin sitten diplomi-insinööriksi konetekniikan saralta. No yksi kesä mun kaveri suositteli hakemaan tänne kesätöihin. Sitten mä päätin laittaa hakemuksen ja hain tänne. Ja kuinka ollakaan pääsin tänne. Alkuun vähän mietin, että onkohan tää ehkä maailman kuivin kesätyöpaikka, mutta se on kyllä osoittautunut täysin vääräksi mielikuvaksi. Mun työssä perusperiaatteena on vaikuttaa myönteisesti liikenneturvallisuuteen ja ympäristöasioihin. Sen lisäksi me pyritään tuottamaan mahdollisimman hyviä palveluita meidän asiakkaillemme. Mä toimin tyyppihyväksyntäviranomaisena ja me myönnetään täällä tyyppihyväksyntöjä esimerkiksi erilaisille komponenteille ja ajoneuvoille. Ja me varmistetaan sillä tavalla, että markkinoille pääsevät tuotteet täyttää niitä koskevat tuoreimmat vaatimukset ja on sitä kautta sitten turvallisia kuluttajille. Aino, miksi ei ollut kuivin kesätyöpaikka? No mä oon ollut talossa nyt 8 vuotta. Mä oon päässyt kokeilemaan täällä monenlaisia eri tehtäviä, kehittänyt itteeni. Ja sen lisäksi meillä on tosi hyvä yhteishenki täällä. Me ratkotaan oikeasti asioita yhdessä ammattitaitoisten kollegoiden kerran. Ja sen lisäksi mä sanoisin, että meillä on kyllä huumori ihan parasta A-luokkaa.